otteluen näköisesti tänään vieraana. Minä olen Jussi ja Ella Reiman. Ollaan tässä bussissa kohti matkalla kohti Lapuaa toista välierää. Millä ajatuksin ollaan matkassa? No ihan tosi kiva, että päästään nyt heti tälleen seuraavana päivänä pelaamaan. Että kiva jatkaa sarjaa heti ja just käytin tuossa vähän palaveria ja sen puoli kyllä hyvillä fiiliksillä. Joo, ei kai tässä ole mitään muuta kuin lähteä parantamaan eilisestä pelistä ja hyvällä fiiliksellä pelaamaan. Toivotaan, että vesisade loppuu, niin on hyvä keli pelata. No eilen Lapua pääsi tuossa pelissä oikeastaan läpilyöntiin ansiosta voiton päälle, niin miten tätä on lähdetty taklaamaan? No, katsottu vähän videoita ja pieniä tarkennuksia, niin ei kai siinä muuta ihan hyvin. Me mun mielestä oltiin kuitenkin koko pelin niin kuin silleen siinä pelin päällä ja mukana, että tosiaan pienet tarkennukset ulkopeliin, niin eiköhän se siitä. Joo, oma sisäpeli tosiaan teki tarvittavan määrän tilanteita, että ulkopelissä ne varmasti ne isommat tarkennukset oli, niin kuinka tästä sisäpelistä pitää kommentoitava? No, lähdetään samalla hyvällä drivilla ja tehdään tilannetta ja lyödään palloa hyvin, eiköhän se siitä. Niin, kyllä siellä on selkeät kohteet, mihin kannattaa palloa pistää ja tiedetään, että lyöntipotentiaalia löytyy niin paljon ja lyödään juoksua hyvin niin ja saadaan tilannetta. Niin ei kai siinä, nautitaan ja lyödään palloa. No, toivottavasti paluubussissa voitot on 1-1. Lähdetään siitä ja tsemppiä otteluun. Kiitos. Ehdottomasti kiitos.